Pysähdymme kaikilla asemilla. Et häiree aatoketti heitä pois. Niin puuttuu. Jos mä kerran rupeen sillä Elementsillä elokuviakin editoimaan, täytyy sitä harjoitella. Jaha! Varo koiraa sen. Mikä? Aa, se on se mitä mainostettiin, joo. Kissa ihmisiä. Niin on. Joo, kyllä. Että no mitäs tämä nyt tämä koira tässä oikein pyörii? On tuolla jotain tyyppejä uimassa tuolla aallossa. On, muutama vuosi sitten. No joo. Just. No, se on samalla nosturi esittely tietenkin. Katsotaan tuppaa vettä ja tulee aallon. Miten tuntuu panna tuolla iso siipi, jota... Eikö sun keinohalli? Se on niinku uimahalli. Sisäturppaa, Amerikassa täytyy olla. Thank you.
Eikö nyt mennä? Ja Marie, vad är det? Ser du på det?